Moikka! Tänään vaihdetaan tähän Kiaan Pulsarin pulssisytytystulpat. Ja tosiaan katsotaan, onko niillä jotain vaikutusta tähän etanolikäyttöön. Tai siis sillä, että näihin kylminä pakkasaamuina siihen käynnistymiseen. Eli ei ole siis ollut ongelmaa kahdesti niin käynnistymisen kanssa, vaan se, että kun lähtee liikkeelle, niin silloin se niin kuin ei oikein vastaa siihen kaasuun ja saattaa sammua sitten muutamaa kertaa. Eli joutuu niin kuin hetken aikaa pitää sen käynnissä, tyhjäkäynnillä. Ja tosiaan nyt koitetaan katsoa, että onko näillä tulppien vaihdolla minkäännäköistä merkitystä siihen itse toimintaan. Mä oon lukenut, että se niinku etanoli kanssa toimisi niinku tosi hyvin, että olisi aina niin sanotusti ikuinen kesä tai näin. Mutta ihmetellään sitten sitä. Tänään tosiaan mä koitan saada nyt videolle. Katsotaan, tässä on tällä hetkellä ulkona +3 astetta. +3 astetta on täällä ulkona ja sataa. Ja katsotaan, että onko se tässä asteessa vielä mitään ihmeellisempää. Tällä hetkellä meillä on etanolitankissa ja sitten ihmetellään seuraavana päivänä, kun meillä on ne tulpat vaihdettu, että onko siinä jotain eroa. Ja totta kai katsotaan se lämpötilan mukaan sitten kanssa ja varmaan ehkä viikonkin testataan ja näin inkatellaan ajeleen, niin siltä voi sitten kysyä mielipidettä kanssa. Mutta mä käyn hakemaan nyt rakotulkin, käyn siis ostaa tuolta jostain ja saadaan sitten säädetty tulppien kärkivälit ja mennään sitten itse tuohon homma pariin. Mutta katsotaan nyt alkuun, että miten tämä käynnistyy. Tämä on nyt ihan päivän seissyt tämä auto ja se semmoista. Käynnistymisen kanssa tässä ei siis niinku kauheasti mitään ongelmaa ole. Mutta mä epäilen nyt, kun kumminkin lämmintä on. Mennään tästä ihan pihalta. Vähän tommosta tällä hetkellä ei kauheasti oo, mut tosiaan vähänkin kylmempi keli, niin sit jos pakkasen puolelle menee, niin pari kertaa saattaa ihan niinku stögää, kun ei oikein reagoi tohon kaasun. No itse asiassa nyt se vähän lähtee vähän tolleen pomputtajan alkuun. Tällä hetkellä ei niinku pahasti ollut, mutta sit kun on tosiaan vähän kylmempi keli, niin sitten saa olla tyhjäkäynnillä joku se aikaa, että pääsee liikkeelle. Tai sitten ihan muutama kerran niinku joutuu antaa enemmän kaasua, että se ei niinku sammahda siihen. Mutta varmaan tiedätte mitä meinaan ja jos yhteen etanolilla olette ajana, niin varmaan ihan samanlaisia kokemuksia kannassa. Mutta ei siinä, palataan tämän suhteen. Siinä nämä on helposti esillä ja helppo vaihtaa. Tosiaan tulpalle sopiva hylsy, tää on 16 mm, tuolla magneetti sisällä, eli käytännössä sit kun se on irti, niin sitten me saadaan nostettua se sillä hylsyllä jatkovarsi ja sitten räikkä. Sitten otetaan noin vanhat tulpat tosta irti. Vähän sateen ropinaa tuossa taustalla, mutta toivottavasti se ei häiritse niin paljon. Mutta tuossa noin Bossin tulpat, mitkä meillä oli nyt autossa, ja sitten laitetaan nuo Pulsarin pulssisytytystulpat tonne paikalleen. Ja mitä mä tuossa kattelin, näissä oli kärkiväli 1 milli ja tosiaan tonne laitetaan ihan arvojen myöntämä toi 1,1 milli, eli säädetään nuo vielä kohillaan. Ja sitten sen jälkeen laitetaan rasvat ja laitetaan paikalleen.
Joo, nyt olisi kärkivälit säädetty ja mä otin sen varovasti työntämällä. Siinä oli yksi milli, oli tällä hetkellä kärkiväli, kun ne tuli mulle. 1,1 me sinne laitettiin, eli 0,1 milliä säädettiin sinne vähän enemmän tilaa. Ja, joo, pyynnöstä Tuomo kaasutin ekspertiltä säätää ne valmiiksi, mutta aina kannattaa sitten tarkistaa ne, kun ne laittaa paikalleen. Ja tosiaan nämä tulpat on 22 euroa kappaleeltaan, Motorsport-mallit on 27,5 euroa kappaleeltaan. Ja löytyy kaasutinexpert.fi-sivuston kautta. Ja sieltä pääsee sitten enemmän tutustumaan. Ja mä laitan tosiaan linkkiä tonne alas kanssa, niin pääsee vähän katsoa, että mitkä tulpat on kyseessä ja vähän enemmän tietoa niistä. Sitten tuohon tulppien kierteisiin laitetaan tämmöistä kuumuutta kestävää erikoisrasvaa sytytystulppien kierteisiin ja muihin ruuvattaviin liitoksiin, niin sitten voidellaan noi kierteet ja tää on erikseen saatavissa tai ostettavissa mukaan, että tää on 2 euroa tää kyseinen rasva lisäksi. Eli sillä voidellaan sitten kierteet, kun laitetaan paikoilleen. Rasvaa laitetaan, koska näitten sytytystulppien käyttöikä on niin tosi pitkä ja sitten on suositeltava vaan, että sivellään niin leikkautumiseen estävää rasvaa tonne kierteisiin. Eli käsitiukkuudella laitetaan alkuun kaikki ja jos ei ole tämmöistä magneettista hylsyä, niin sit voi tommosella 10-millisellä kumiletkulla pyörittää sen alkuun tonne paikalleen. Eli laitetaan 25 newtonia toi kirististiukkuus. Tosiaan valmistajan ohjeiden mukaisesti laittaa toi. Noin. Sitten sähköisen eristyksen varmistamiseksi tuohon sytyttimien eristeosaan ja liittimeen on hyvä sivellä sitten tällaista silikonirasvaa. Niin laitetaan sitten tuohon johdin liitokseen. Voidellaan, näkyykö tuosta, tarkennetaan. Niin tuommoista laitetaan. Ja tääkin on lisänä hommattavissa, 3 euroa on tää kyseinen rasva sitten. Tätä laitetaan nyt seuraavaksi. Tulpat vaihdettu ja tosiaan mä otan nyt viikon mittaisen testin, eli inkailee aamuisin töihin autolla ja saa siinä sitten niitä kylmäkäynnistyksiä hyvin esille ja sitten katsotaan, että havaitseeko hän niinku vertailu siihen, että mitä se on niinku aikaisemmin ollut, onko siinä jotain eroa vai ei. Ja mäkin itse viikonloppuna sitten käyn kokeilemaan aamulla ja otetaan sitten siitä video vielä erikseen, eli viikon päästä laitetaan uutta videoa kokemuksista sitten kehiin. Ja mä laitan linkkiä tonne alle, sieltä päästä vähän tarkemmin tutustuu, että mitä kaikkea tietoa tästä näistä kyseisistä tulpista on ja mitä eroja niissä on havaittu ja sen semmoista tietoa. Mutta käy ihmeessä kurkkaa ja palataan viikon päästä ja kiva, että katsoit tämänkin videon, niin samoin.